Terve. Tässä videossa katsotaan, miten tämmöisen vuotava ulkovesiposti vaihdetaan uusi tiiviste, ettei se jää vuotama. Tässä hanassa tämä vuotaminen ei ole vielä pahalla mallilla. Vähän tippassut tuonne lapioon, mutta talavia vastesta ei tuommoiseksi vuotavaksi kannata jättää, kun sehän tästä ulkopuolelta alkaa jäätymään tukkoon ja hissunkissu jäätyy tuonne seinän sisälle asti ja sitten ei tiedä mitään vahinkoa se siellä tekee. Normaali vesihanasta poiketehan se varsinainen hanaosa ei ole tässä ulkona, vaan täältä on pitkä tikku tuonne seinän lämpimälle puolelle, missä se hana on, ja tämä kahava käyttää se tikun välityksellä sitä hannaa tuolla. Oikeastihan tämä purettaisiin sillä, että tästä väännettäisiin auki ja otettaisiin sisuskalut ulospäin. Tämä oli 20 vuotta vuotamatta ja aukaisematta, niin mä en sitä tästä saa auki, niin mennäänpä tuonne seinän toiselle puolelle katsomaan. Sen voi purkaa sieltä toiselta päinkin. Tämmöiseltähän tämä hana täältä sisäpuolelta näyttää. Kulmaliitos, mikä päälle päin näyttää, vaan helmiliitokselta. Kuvausvalo on tosi mahtavasti, vaan ihastaa pannuhuone, ettei tänne muuten mahu. Sitten tämä aukastaan täältä päävesihanaa tietenkin ensinnä kiinni. Tai jos tässä on välillä joku muu sulkutapa tälle. Ja otetaan tuo ulos lähtevä liitos tuosta auki. Moi. Tässä meillä on niin paljon löysää tässä putkessa, että tämä saa tällaan irti. Ja täältä paljastuu nyt tämä rikkinäinen kumitiiviste. Ja tulee tämä käyttötanko ulos. Tuon näköinen on tuo tiiviste. Tarkentaako se siihen? Ei ole ihme, jos vuotta. Lähdetäänpä vaihtamaan. Tämän näköinen tarkemmin. Tämä on tämmönen jousikuormitteinen pää. Ja tuo mutteri ei tuosta nyt auki, ja kun se pyörii, niin pitää ottaa tukeva ote pihteellä tuolta varresta. Ja puristaa apinaraivolla kiinni ja pyöritellä se auki. Näitä ei kannata näitä osia tästä sitten pistää hukkaan. Nämä on kaikki jotakin messinkiä tai ruostumatonta. Eli jos sinne pistää tavallista ruostuvaa tilalle, niin on kyllä melko mahdoton purkaa sen jälkeen, kun ne ruostuu kiinni sinne. Edellisellä kerralla tekkiin tämmöisestä paksusta kumista. Se oli pitkä aikaa hyvää, vaan jossakin välissä on jäänyt vähän vuotamaan ja se on väännetty sitten tiukemmalle ja tiukemmalle, niin se kumi ei sitä puristamista rajattomasti kestä ja se on sitten mennyt rikki. Noin. Siihen vaan sitten tehdään uusi kumirengas, jos tai jotakin muuta tiivistävää materiaalia. Mäpä lähden noita mun jämäpaikkoja kattele, minkälaisen tuohon saisi tehty. No niin, tuommoista, olisiko noin 4 mm muovilevyä löyty. Porasin siihen 4 mm reijä ja leikkasi pyöriän mallisen siitä. Tuolla nippään tekemällä saa reijän paremmin keskelle, kun tekee ensin sen reijän ja sitten vasta leikkaa rikaa irti. Se pitäisi saada sitten samalla lailla kassaan kuin mitä se purkaminen tapahtuu. Tämähän täällä pysyy, vaikkei sitä apinan raivolla kiristäkään. Noin. Se on
vielä pikkusen isompi kuin tuo messinkilätkä tuossa taustalla, niin mä nyt hieman paperilla tuota vähän pienennän vielä, että se olisi tuo messinkilätkän kokoone suunnilleen. Ennen kuin tätä nyt lähtään kassaamaan, niin kannattaa tämä panaa vääntää niin auki, kun se kohtuella tulee. Ei haro vastaa sitten, kun työntää tämä tango sinne paikalle. Sitten vaan kassaaminen päinvastaisessa järjestyksessä. Niin tuo tango tuonne putkeen ja menee nuin syvälle. Ja sitten tämä kulmaliitin tähän päälle ja katsotaan, että se menee sitä helmiä vasten tuolla kunnolla. Tämä saa sitten vettää kohtuulujaan kiinni, se tahto jäädä tuo helmiliitos vuotamaan, jos ei se ole ihan täysillä kiinni. Sitten vaan tämä hanaa kiinni. Ei nyt rikota sitä heti liian kirjalle vääntämällä. Ja päävesi hanaa auki. Ei se ainakaan niin paljon vuoja kuin ennen. Ihan pysyy kuivana. Sitten vielä jos sieltä tulee vettä. Tulee. Sieltähän hetki tippasee aina kun se hanaa laittaa kiinni, kun se vaakaputki, tässä ei ole ihan vaakasa, kun vähän alaa viistosa, niin se valluu tyhjäksi ja se sitten näyttää, että se vuotaa. Kun vähän aikaa oottelee, niin sieltä pitäisi tippasun loppua, eli sitä ei kannata vääntää kiinni, kun ootella kaikessa rauhassa, että se putki valluu tyhjäksi. Että semmonen homma on vesipostin korjaus. Ei muuta kuin tiivisteen vaihto ennen pakkasia, niin ei aiheuta mitään vesivahinkoja tämmönen hana. Ei muuta kuin morjes.